Morjesta! No nyt olisi videota tästä 2-4 tuuman custom subwooferista. Tästä on ihan hirveästi kyselty, että milloin tulee, niin no nyt tulee. Elikkä tää on nyt eka testikasaus, ton näköinen sitä tuli. Mä seitän myöhemmin tästä tarkemmin. Katsotaan nyt, miten me päästiin tähän asti. Joo, eli ihan ensin mä purin tuon vanhan passo. Tuo näkyy tää runko. Tässä on tää 21. Pitäisikö me verrattää tuohon 24, onko tässä mitään koko eroa? Oho, onpas pölyyn. No siinä näkyy. On siellä niin jonkun verran eroa koossa, ei nyt ihan hirveästi. Oliko se joku 7,5 senttiä tai jotain? Jotain semmoista. Joo, eli tämä oli täällä muutettu kiinni tuonne 6 pultilla. Ja tämä runko, mikä täällä on. Tää on tosiaan vaan testikasaus ja ei ole mitään vielä liimattu kiinni. Otetaan pois kaikki täältä. Tää on tosiaan... Niin no, käytännössä pelkästään tuo magneetti täällä on sitä vanhasta passosta. Kaikki muu on uutta. Tää näkyy, niin mä tänne jo voin poraamaan uudet reijät. Tää oli 8 pultia tarkoitettu. Siinä oli niinku M8 reijät nämä, ja ne oli M6 oli tosiaan. Nämä 6 pulttia, eli aika heikko kiinnitys tuommoiselle 30 kilo, reilun 30 kilon magneetille. Mutta no eikös noilla pysy. Ja aika reunaan tuli nuo reijätkin muutenkin. Mutta joo, eiköhän se ihan toimiva oo. Nuo reijät oli ihan älyttömän vaikea saada millilleen kohilleen. Niin mä tämmösen tulosti, tämmösen tavallaan sovitekehyksen. Eli se upposi tähän reikään, mikä tässä näkyy tuo. Ja sitten mä porasin reijät tuolta vaan. Niin kuin näkyykin varmaan, niin ne on just kohillaan. Nuo reijät kun teki näin, kun tämä keskittyy tuohon runkoon. Tämä on tulostimesta aika paljon, kun menee tulostimesta aika paljon hyötyä. Ja niin sai nuo reijät justiin kohilleen. Sitten seuraavaksi pitikin miettiä tuon alariparin. Tai miten se alaripari tähän tulee kiinni tähän runkoon. Koska tässä ei ollut mitään kiinnityspistettä. No, mä ostin tähän
alariparin kiinnitykseen tarkoitun tämmöisen sarjan, muovisarjan, ja siellä oli tämmöisiä osia mukana. No, näistä pelkästään yksi oli periaatteessa käyttökelpoinen. Elikkä tämä on varmaan vaan, mikä tulisi tähän päälle sitten. Tänne näin, mutta oli väärän kokoinen ensinnäkin. Tuolle mun alariparille. Ja sun muuta, eikä no, se menee romukoppaan. Sitten tämä toinen, eli tämä oli ilmeisesti tarkoitettu tänne pohjalle. Tuo noin. No, jos mä laitoin sen jos mä nyt sen laitoin sitten tämän tonne alas alimmaiseksi, tai jos mä olisin käyttänyt pelkästään tätä, niin sitten olisi mennyt tosi alas tämä näin, ja sitten olisi käynyt sellainen ongelma, että olisi ottanut tämä alaripari, mikä on tuolla, se olisi osunut tänne sitten jo. Eli se olisi pohjannut aika nopeasti. Eli tätä ei voinut käyttää. Eli no, nyt me ollaan tässä tilanteessa, että meillä on pelkästään tämä osa käyttökelpoinen. Ja no, tämäkään ei ollut käyttökelpoinen, koska tässä oli liian pieni tää reikä alariparille. Eli mä tästä vaan vedin rälläkällä sentin pois. Varmaan huomaattekin. Sitten on vähän se joutunut hiomaan. Ja sitten mä upotin tämmöiset kuusiokolot tänne tuonne sisälle, että ne ei ota vastaan. Ja nyt me saatiin tämä sitten oikealle korkeudelle tämä alaripari. Eli tämä oli siis ainut järkevä kombinaatio, miten tämä nyt sai toimimaan tällä kelaputken korkeudella, mikä meillä on, kun se rajoitti nyt meidän tätä rakennelmaa tässä. Ja näin me saatiin tuo meidän kelaakin tuonne oikealle korkeudelle. Eli tässä meidän rakennusta rajoittaa aika paljon tuo meidän kelaputken pituus tässä, kun se on niin lyhkäinen. Eli jos olisi vaikka sentti ollut pisempi, niin meillä olisi vähän enemmän pelivaraa tässä ollut, mutta saatiin me näinkin se toimimaan. Tämä meidän patentti. Elikkä nyt me ollaan tässä vaiheessa, että meillä on tuo kela tuolla oikealla kohdalla. Sitten me saatiin tämä alariparin tuo alempi. Tässä on 2 alariparia. Saatiin tuo alaripari tuonne kohdalleen, tuo alempi. Sitten mä laitoin tähän tämmöisen spacerin sitten seuraavaksi. Elikkä, no tutkitaan tämä meidän rakennelma tätä nyt seuraavaksi. Eli tässä pystyy tekemään aika paljon virheitä tästä alariparin kanssa. Elikkä jos on tämmönen, mitähän mä sanoisin, pitkällä iskulla oleva passo, mitä mä nyt tässä rakennan. Elikkä mä tälle haluan vähintään sen 10 senttiä liikevaraa tälle passolle, niin alaripari pitää tehdä näin, että se on 2 eri korkeudella. Eli sen takia, että meillä se liike pysyy lineaarisena, eli niin kuin pystysuorana. Eli jos me laajattaisiin nämä alariparit tästä yhteen, eli niin me oltaisiin vähän lisää pelivaraa tähän, kun oltaisiin vetty yhteen nämä alariparit tästä näin vaan, että olisin otan tämän mun tulostama tämmöisen palan tästä välistä pois. Ja sitten ne olisi yhdessä nämä alariparit. Mutta sitten meillä olisi sellainen ongelma, eli tällä lailla. Mutta tästä tulee monesti ongelmaa sitten tämän homman takia. Eli jos nämä alariparit on yhdessä, niin se tukee huomattavasti heikommin meidän liikettä, liikettä, kun vertaa siihen, että näissä on pieni väli. Ja sitten pääsee sitäkin ongelmasta samalla eroon, ettei kuulu
mitään ihme ääniä sitten tästä näitä alariparista, kun nämä osuu toisensa nämä alariparit, kun tämä on tommonen spaceri välissä. Eli tämä oli nyt 8 millin tuo mun tommonen spaceri tuossa välissä, minkä mä tähän tulostin. Ja sitten toinen homma, että kun laittaa tämmöisen spacerin, niin sitten näitä pitää olla 2. Eli mä tulostin tänne ylöskin samanlaisen. 8 milliä korkean tuommoisen spaceri. Ja kun tässä molemmissa päissä on nyt nuo spacerit, niin me saadaan nämä justiin prikulleen suoraan, nämä alariparit, tähän näin. Näin. Ja kun me tehdään näin, niin periaatteessa meillä on tämä nyt keskitetty sitten jo. Kun meillä on vaan tuo meidän tuommoinen levikepala tuolla noin, spaceri tuolla välillä, suorassa tuolla kelaputkessa, niin sitten tämä koko meidän paketti on pakosti suorassa sitten silloin. Me laitetaan ne vaan näin yhteen. Eli periaatteessa me voitaisiin liimata tämä irrallaan tästä kiinni tähän jo. Eli tämä helpottaa tätä hommaa asennusta aika paljonkin. Eli periaatteessa kun me tähän lätkästään tämä tähän kiinni, niin se on keskitetty jo. Joo, se on aivan suorastua nyt jo. Et se on noin helppo homma. Ja tuo auttaa siihen keskittämiseen aika paljon. Ja justiin siihen liikerataan, että se on pystysuora just se liike. Ideaalinen liike, kun laittaa eri tasolle nuo alariparit. Ja näinhän ne on järjestään tehty kaikissa kunnon passoissa. Ja tämä tosiaan oli maksimileveys, minkä mä tähän passoon pystyn tehdä tuo 8 milliä. Joku sentti yleensä on hyvä. Sentin verran, mutta 8 milliä kyllä piisaa varmasti. No sitten kun meillä on tää alaripari täällä, tai no en vielä ole kohden valmis, vaan tähän tuli vielä tämmönen rinkula tuohon, tulee tänne sitten vielä. Eli se tulee noin. Eikä tommonen kehys, mikä painaa tätä sitten pakettia kasaan tosta. Eikä nyt meillä on tää alariparipaketti valmis. Ja tämä on aika monesti se ongelmallinen niin kuin valmispassoissa, jos on tämmöistä monikerros alariparia. Eli se on vaan liimattu silmämääräisesti tuonne kelaputkeen nämä alariparit ja niissä on vähän heittoa. Ja sitten kun tätä painelee tätä kelaa alas ylöspäin, niin kuuluu siellä ihme paukkeita ja kaikkia ihme ääniä. Justiin sen takia. Se oli justiin yhdessä Avatarin passossa oli se ongelma. Eli siellä oli ihan niin kuin silmin nähe liimattu niin kuin toinen alaripari niin kuin väärälle tasolle. Se oli niin kuin väärällä tasolla kokonaan. Ja se aiheutti se ongelma, sitten semmoisen ihme ääne. No ei se nyt käyttöön vaikuttanut, mutta kumminkin. No, nyt me päästiin sitten seuraavaksi tähän. Eli tää on tää kartio nytte. Tähän saa ainoastaan yhtä tämmöstä kiinalaista kartiota. Tähän 24-tuumaseen. Sitten jotain hiilikuitua ja sun muuta saa kyllä. Mutta ne maksaa sitten vähintään tuplasti enemmän. Eli ne on tosi kalliita sitten jo. Eli näissä on se ongelma, että nämä on tarkoitettu 5 tuuman puhekelalle. Ja semmoista magneettia on ylipäätään ihan mahdoton löytää, mikä on tarkoitettu 5 tuuman puhekelalle. Ne on kaikki niin kuin 4 tuuman järjestää ne järeet tommoset noin. Eli kaikista helpoin konsti oli tehdä tohon vaan adapteri. Eli mä leikkasin ton 4 tuuman puhekelalle tarkoitusta kartiosta vaan, mikä mua sattuu olla.
Ja lätkähin sen tohon. Sitten mä tämän vaan liimaan siihen päälle. Noin. Sitten mä heitän tuo pölykoppi tonne. Noin. Valmis. Ja se on itse asiassa keskitetty jo. Valmiiksi keskitettynä. Ilman liimauksia. Mut joo. Kun tekee niin kuin näin oikeaoppisesti, niin ei siinä paljon tarvitse keskittää, että se on heti niin kohdillaan siellä. Mutta joo, mä alan seuraavaksi näitä tästä sitten liimailemaan. Elikkä mä liimaan tämän. No, eka meidän pitää keskittää tää kela tonne. Elikkä tuonne vaan paperia tonne väliin. Ja sitten mä liimaan tuo alariparin tuolta. Mutta mä nyt tässä tapauksessa mä liimaan ton alaripari tästä jo niinku irrallaan tähän näin. Koska se on pakosti jo kohdallaan, koska meillä on tuolla millilleen kohdallaan se meidän spaceri tuolla sisällä. Eikä meidän kela on pakosti tuolla suorassa tällä hetkellä. Ei se vaan pysty mitenkään vääntölehtiä sillä, kun ne on vaan liimaa kohdille nämä alariparit. Niin mä liimaan nuotosta kiinni. Ja sitten me päästäänkin liimauttaa kartikota tonne kiinni ja sun muuta mukavaa. Ja tämä tulee tosiaan sitten vielä ruuveilla kiinni tämä paketti sitten. Tai ei tule puulteilla, vaan mä otan ihan ruuveilla sen vaan. Niin ei ainakaan sitten petä tuolta mikään liimaus. Joo, ja se olisi liimattuna. Sen näköistä tuli sitten. Kela on oikealla korkeudella. Yes.
Ja tuommoinen oli tästä liimauksesta. No en mä tiedä, onko tässä oikein mitään ihmeempää pitäisi näyttää. Joo, eli mä nyt voin kertoa, mitä mä tuossa tein. Eli eka mä liimasin tämän alariparin. Mä liimasin tämän alemman alariparin yläpuolelta eka kiinni. Sitten mä liimasin sen alapuolelta kiinni. Tuolta. Ja noihin kannattaa laittaa 2 kerrosta liimaa, eli vetää eka 1 kerran ja sitten vielä toisen kerran. Ja silloin tulee varmasti kestävä. Sitten mä jätin liimaamatta sisäpuolelta sitten tämän ylemmän yläriparin, koska siellä on se spaceri välissä, se on täysin timmiliitos, niin mä jätin sen nyt tekemättä sitten. Eli mä liimasin ylhäältä sitten vaan kiinni. Ja siihen samalla liimautui sitten tuo kartio-osakin tuo, minkä mä tuohon tuollaisen palikan laitoin väliin. Eli siinä oli nuo liimaukset. Sitten mä liimasin sen jälkeen, kun mä olin nuo saanut, mä liimasin nämä tätä kiinni. Eli tämän paketin tästä yhteen. Siellä näkyykin vähän liimaa. Niin. Ne on kaikki yhdessä. Sitten sen jälkeen mä liimasinkin tämän alariparin tänne kiinni. Eikä mä liimasin sen ihan vaan multibondilla, koska jos sen pistää tämmöisellä CA-liimalla, missä se nyt onkaan. Täällä. Jos sen tämmöisellä laittaa, niin sitä on todella hankala saada sieltä niin kuin hyvässä kunnossa irrotettua, koska tää kestää 150 astetta. Eli lämmittäminenkään tässä tapauksessa ei niin kuin auta käytännössä mitään. Eli huomattavasti helpompi on laittaa tommoinen liimaus Multibond Rapidilla. Eli mä sillä liimasin tämän alariparin tänne runkoon kiinni. Tai tuohon muovilärpäkkeeseen, minkä mä olin pultanut kiinni. Joo. Sitten mä liimasinkin tähän jo tämän kartion kiinni tällä yläriparilla. Elikkä mä laitoin tuonne liima. Sitten mä toin tänne siis tämän CA-liima, tämän ja tänne ympärille tuon Multibond Rapidi, koska se helpottaa sitä irrotusta, jos joskus mä joudun tämän irrottamaan. Eli esimerkiksi jos mä joudun nuo alariparit tonne vaihtaa tai jotain muuta. Se mua itsein tässä eniten mietityttää justin tuo alariparit, että onko nuo mitenkä soveltuvat tähän muun käyttöön. Sitä nyt ei vielä voi tietää. Mä nyt kerron sitä valintaa vähän myöhemmin tässä. Mut joo, tällainen näin. Sitten mun pitää tehdä tuonne vähän noita kolvauksia vielä. Eli ei mikään iso operaatio ole ja tulee vielä tää pölykuppi kiinni. Ja sitten tää onkin jo aika lailla valmis. Mä tuonne teen vielä vahvistusliimausta vähän ja muutakin vähän. Kato, että kaikki on varmasti kunnolla, mutta aika hyvällä mallilla alkaa olla. No niin, käydään nyt läpi vähän, että minkä takia mä valittiin justiin nämä osat, mitä mä käytin. Ja nämähän kaikki tuli siis GS Audiolta. Sieltä saa aika hyvin kaikkea tämmöistä vähänkin erikoisempaa osaa. Niin, no runko ensinnäkin tämä. Tää on ainut minkä saa, ja kaikki varmaan huomaakin, niin tää on GS Audio värissä. Elikkä tällainen sininen metallihohto. Joo, eli tämä on ainut tämmönen 24 tuuma runko, tämmönen NS-kiinalainen, mitä saa, niin mua oli pakko käyttää sitä. Sitten siihen kuuluu tää alaripari,
tämä palikka, ja noita osia, mitä tuollakin on. Mutta mä en ymmärrä, että miten ne olisi saatu sopimaan. Että onko tämä kartio nyt kumminkin eri sarjaa, vai mitä ihmettä. Kun tässä nyt on sellainen ongelma, että tänne ei ole jäänyt mitään liikkumavaraa tähän kohtaan, jos voisin käyttää nuo osat. Että semmoista. Eli mä käytin pelkästään tämän yhden osan, mitä mä muokkasin. Ja tuon saa aika hyvinkin sitten sopimaan. No, tähän rungon jälkeen sitten, niin on tämä kartio. Tämä oli kans ainut 2/4 tuuma, minkä sai, niin ei ollut vaihtoehtoja. Runko ainut mahdollinen, ja tämä oli ainut mahdollinen paketti, tämmönen kiinalainen yleismalli, mitä saa. Niin ei vaan ollut vaihtoehtoja, mulla oli pakko käyttää näitä. Eikä tämä oli sille 5 tuuman kelalle, eikä se oli varmaan johonkin PA-passoon tai johonkin semmoiseen tarkoitettu, mikä oli tavallaan lyhyt kela tai lyhyempi kela, niin mä veikkaan, että jotain semmoista, minkä tämä oli suunniteltu, niin sen takia se oli 5 tuuman kelalle. Tai harvoin passot on 5 tuuman kelalla kumminkaan. Mut joo, niin se oli nyt pakko vaihtaa tuokin sitten, ja tuohon piti tehdä tuo patentti, että sen sai sopimaan, mutta ei nyt mitään ihmeempää. Ja sitten tähän alaripariin. No tämä oli vähän tämmöinen kompromissi. Eli näitä kyllä sai vaikka minkälaisia, mutta mä otin ylikoon tämä alaripari, että me saadaan lisää liikerataa tälle passolle. Eli tämä oli 285 millinen. Ja se vakio, mikä tässä oli, niin se oli joku 250 tai jotakin. Eli tämä oli niin käytännössä yhtä kokoa tai vähän enemmänkin isompi. Tämä alaripari, mikä tähän nyt tuli. Ja näitä on 2 kerrosta. Mä otin tämän punaisen, koska näitä oli niin mustaa ja punaista. Tuo punainen oli vähän paksumpi, niin mä otin 2 noita. Ja nämä oli 2 kerroksessa. Ja on 2 kappaletta sen takia, että me saadaan se lineaarinen liikerata tuosta tehtyä helpommin. Eikä jos ne olisi samassa pisteessä nämä alariparit, niin se pystyy väännättämään huomattavasti helpommin. Kun tuo on kova liikerata, niin se pystyy väännättämään huomattavasti helpommin kelaa vinoa ja alkaa hinkkaamaan jossain vaiheessa. Mutta näin se on huomattavasti tukevampi. Ja tämä rako näiden välillä, niin tämä spaceri tuli, tämä oli 8 milliä. Tämä oli ainut, mikä tähän sopi. Eikä tämä oli niin kuin isoin, mikä tähän sopi. Mutta joku 8 milliä, 10 milliä tai jotain semmoista, niin se on ihan hyvä. Yleensä nämä on 8 milliä justiin nämä näin passoissa, mitä on näkyy. Niin 8 milliä nuo muovinpalat tuolla. Ja tämä tuli tosiaan tänne ulkoreunalle ja tuonne sisäreunalle myös molempiin. Että me saadaan molempiin sama etäisyys, koska tämä on monesti ongelmana justiin, että ne liimataan silmämääräisesti tuonne sisäpuolelle, eli ne on eri matkan päässä kuin täällä näin toisistaan. Ja se aiheuttaa kaikkia ihmeongelmia sitten. Semmoisia ihme plopsahuksia ja kaikkia, kun painaa passoa. Eikä se ongelma saatiin sillä lailla eliminoitua. Ja nämä oli tosiaan ne jäykemmät alariparit, punaiset, eli mä ajattelin, että nämä 2 ehkä vois piisata. Mutta nyt kun tästä katsotaan jo, niin tää ihan pikkasen on niinku notkolla alaspäin. No ihan niinku minimaalisesti, en mä tiedä näkeekö sitä edes ollenkaan. Mutta ehkä jotain milliluokkaa tuo on painunut tää pasto nyt alaspäin näiden liikkuvien painosta. Ei nyt mitään vakavaa, että tämä voi olla aika hyvä. Eli nuo alariparit kannattaa sen mukaan laittaa, että mikä nyt jaksaa pitää sen passon vaan paikallaan, ettei se ala painumaan alaspäin, niin se on sopiva. Ja sitä jäykempää yleensä on turha laittaa. Ellei sitten jos oikein jotain järeitä passoa tekee, missä voi olla liikeradan tai minkä ottaa hirveästi tehoa vaan, niin sitten kannattaa olla jäykempi tietty tuo alaripari. Mutta tämäkin tulee oikein pienellä teholla tavallaan käyttöön, niin ei ole mitään järkeä pistää jäykkää alariparia, mikä nyt selvisi ihan siinä mun DD Audio vs Ground Zero -testissä.
21-tuumaisilla. Ja sen takia DD hävisi sen, koska se oli niin paljon jäykempi se passo. Se olisi vaatinut enemmän tehoa, että se olisi suojannut samalla lailla. Mutta joo, semmoista. Ja tää kela tosiaan ihan Art-Audi on ihan vakiokela, 80 milliä pitkä. Elikkä vakiokorkeuksinen, elikkä tällä oli maksimi liikerata ennen kuin tuo kela pohjaa, niin 65 milliä. Sitten mitattiin täältä tämä rako, mikä on tuolta alareunasta alariparia tuonne, niin se varmaan näkää, eikä tuonne magneettiin asti, se oli kanssa joku 65 milliä tai jotain semmoista. Elikkä nyt meidän liikerataa rajoittaa tämä matka tässä. Eikä se on nyt se tavallaan maksimirajoitus nyt. Elikkä sen kannattaa mieluusti laittaa eli se maksimiliikerada, se kannattaa rajoittaa mieluusti jotenkin muuten kuin niin, että passo pohjaa. Elikkä jos meillä täällä on se maksimi 65 milliä ja täällä on se 65 milliä täällä välillä, niin tässä välillä meillä kannattaa olla vähemmän, että ei se kela vaan pysty pohjaamaan. Elikkä tännehän nyt tuli, en tiedä, mä en pysty tästä näyttää varmaan. No tästä nyt näkee suurin piirtein. Elikkä tuolla on 6 senttiä nyt. Siellä on aika lailla tasan 6 senttiä nyt liikevaraa täällä näin. Elikkä meillä on nyt joko tuo rajoittavana tekijänä, eli suurin piirtein 6 senttiä alaspäin, tai sitten meillä on tämä yläripari tässä. Elikkä minkä verran tämä pystyy liikkumaan. No, tämä on nyt aika huono mittaustapa, mutta se nyt saa vähän niin kuin osviittaa, eli katsoo miten korkea tämä on. Tämä on tommonen suurin piirtein 28 milliä kertaa 2, niin se on semmonen 56 milliä. Tai jotain semmoista, mitä tuo luultavasti pystyy liikkuu tuo yläripari. Tuo ei ole lähellekään niinku tarkka tapa, mutta noin sen suurin piirtein saa laskettua, eli semmoista 6 senttiä. Tämäkin näin pystyy liikkumaan sitten. Ehkä, no sen näkee sitten myöhemmin, mutta eli meillä on semmoinen maksimiliikerata sen 6 senttiä nyt molempiin suuntiin, mitä tämä pystyy liikkumaan tämä passo, ennen kuin mitä alkaa hajoamaan. Ja täällä näkyy lopputulos. Ja ton pölykupin tonne liimasin vielä, jos se näkyy tuolta. Elikkä mä laitoin tuon
Ground Zero pölykupin tähän. Olisi mulla ollut semmoisia merkittömiäkin, mutta laitoin nyt tuon, kun tuo magneettikin on sitten siitä niin on sentään 2 osaa sitä vanhasta passosta sitten tässä. Mitä Katti tietää? Joo. Hyvä. No ei tää nyt hirveästi painoa tuommoista kissan painosta näköjään. Kohtuu suorassa. On vielä. Eikä sä vaan naarmuta sitä. Ekkai. Se olisi ruma tapa. Ja joo, sitä pitäisi kokeilla, että tää toimii varmasti. Ja pitää nää kiinnittää tänne jotenkin. Mä en viittinyt pistää niitä, miten ne alun perin oli, ehkä tuosta reijistä. Ehkä mä pistän nippusteella vaan tosta tai jollakin. Pitää nyt katsoa, miten ne laittaa. Joo, hyvä. Tai jo kokeillaan vaikka patteritesti tähän tehdä seuraavaksi, että varmasti toimii tää meidän beissi. Eli tässä patteritestissä on ideana kokeilla, että liikahtaako tuo passo tosta, kun me kytketään se tämmöiseen 1,5 voltin batteriin vaan. Eli tämän pitäisi liikahtaa ylöspäin, kun kytkee punaisen plussaan ja mustan miinukseen. No niin, eli musta olisi täällä miinuksessa ja se yleensä on tuo vasemmanpuoleinen. Eli kytketään tästä ja sitten plussa tuohon plussaa vaan. Tämä pitäisi liikahtaa ylöspäin. Kyllä. Ihan oikein. Elikkä tämä puoli ainakin toimii tuosta kelasta. Mites tämä toinen? Eikä taas samalla lailla, eli tuo tuonne miinukseen ja toimii. Yes. Eli meillä on passo ihan toimiva näköjään. No joo, kokeillaanpas. Siellä on maksimitehot, mitä tuosta vahvistimesta lähtee. Yamahasta. Tai suurin piirtein maksimitehot. Soitetaan vähän noita matalia tuosta ja katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan vielä uudestaan, kun tuli aika hauskan näköistä. Tää on tosiaan mun kanavalta tämäkin. Sign Sweep.
vielä kerran, katsotaan tuota alariparia, että miltä se näyttää. Joo, okei, näyttäisi ihan toimiva. Me ei kuulu mitään kovin ihmeellistä ääntä. Vähän joku semmonen... Tämä ei kokonaan liimattu kiinni tämä mun ulompi kehys tähän, niin tuotos vähän heilu. Katos. Se on jo liimatunut tuolta välistä näköjään. No, sitä voisi vähän liimata lisää. Mä kyllä lyön tähän ne pultit tonne. Vielä ne näköjään puuttuu. Niin sehän korjaa ton ongelman heti. Tai tän tulee ruuvit vaan. Mä laitankin ne sitten seuraavaksi. No joo, ihan niinku hauskalta peliltähän tämä vaikuttaa jo ihan näin ensituntumalta, että ei vaikuta kyllä yhtään hullummalta. Hirveet moskat lenti sisältä, vaikka mä puhistin sen oikein hyvin ton magneetin, niin siellä on vanhan Kelan silppua vieläkin, vaikka kuinka tuolla sisällä. Joo, kunnon mujutsia. Ihmekään on kuullut välillä jotain semmosia ihme sirinääniä tai moskaa sitä lentää. Joo, tehdään sillä lailla, että jos tälle videolle tulee yli 200 tykkäystä, niin sitten tulee videota tästä lähiaikoina. Actioni-videota autossa. Mahdollisimman pian yritän kuvata. Mutta jos ei tuu, niin se menee tonne kesämälle sitten. Tai no en mä tiedä, milloin mä kerkään kuvaamaan. Mut joo, tykäkkää videosta, niin saatte tästäkin videota sitten sitä aikaisemmin. Mut juu, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!